Tervetuloa mukaan seuraamaan FinRX-lähetystä. Kesäkauden avauskilpailu täällä Vilppulassa alkaa hetken kuluttua. Tässä lähetyksessä käydään läpi vähän crosskarttien päivän menestyjiä. Seuraavan puolituntisen aikana selviää, kuka oli Vilppulan kunkku. Crosskarttien kesäsarja päräytettiin käyntiin Vilppulan aurinkoisessa kelissä. Talvisarjan jälkeen kalusto ja kuskit oli huolettu ja puunattu kuntoon kesää varten. Mitä mainioin keli mahtavalle motorsport-päivälle. Kun talvella ajetaan rallisprint-muodossa, niin kesällä kinastellaan rallycrossista tutulla kilpailumuodolla. Kuskikuskia vastaan ajetaan usean auton ollessa radalla. Se on täysin erilaista kuin yksi rataa kiertäminen. Ehkä ilahduttavin yllätys sunnuntain valjettua oli miniluokan kuskien suuri määrä. Luokkaan on saatu reippaasti lisää kuskeja. Miniluokka on, varovasti sanoen, ehkä paras vaihtoehto pikkuihmisille tutustua moottoriurheilun ihanaan maailmaan, kilpailujen tuomaan jännitykseen ja mahtavaan yhteishenkeen, joka varikolla vallitsee. Extreme-luokassakin oli hyvin autoja viivalla, monet heistä tuttuja nimiä, mutta yksi uusi haastajakin ilmaantui paikalle. Mikä mies on Pasi Penttinen? Pasi Penttinen, elämäsi ensimmäinen crosskart-kilpailu edessä. Kerro vähän kilpailuhistoriaa tai taustaa, minkälaista sulta löytyy. Se on aika lyhyt, eli ei yhtä kisaa takana ja ihan ajamisen ilosta niin kun lähdetty tänne mukaan. Ja, Mistä moinen kipinä, että justiin crosskartteihin ja sillä lailla? Varmaan pari kertaa käynyt kokeilemassa aikaisemmin ja menohaluja tuntuu olevan autolla ihan mukavasti. Niin. Kaikilta uusilta on aina kysytty, että kun uutena sarjaa lähtee, niin minkälaiset tavoitteet sulla on tälle kesälle? No meillä on semmoinen tavoite tälle kesälle, että jos yhdessä kisassa ei viimeiseksi jää, niin silloin tavoite on täyttynyt niin sanotusti. 85. luokassa viivalla oli talvisarjasta tuttuja nimiä. Sääskilahti, Kiikala, Halonen, Vähälummukka ja Suono. Nyt kirittäjäksi oli lähdössä Joona Ojala, jota emme talvisarjassa viivalla nähneet. Millä miettein talvisarjan kunkku Ilari Sääskilahti oli sitten kesäkauden avaukseen lähdössä? Ilari Sääskilahti, äijähän voitti ton 85-luokan talvisarjan ja nyt on kesäkauden eka kilpailu edessä, niin milläs tavoitteella lähdet kesäsarjaan? Ainakin voittamalla, kun yritän. No milläs tänään menestytään? Mitkä on ne menestyksen avaimet tänään? Varmaan uusi moottori. Oho, ihan kokonaan uusi? Oh. Ootko päässyt yhtään testaamaan? En, koska oli viikonloppuna kipeä. Voi pahus, mutta nyt oot terve. Juu. Okei, tsemppii päivää. Kiitos. Piikkiluokkaan mahtuisi 85-kuutioisten tavoin paljon lisää kilpailijoita, mutta vanha sanonta pitää paikkansa. Porukka vähenee ja kisa kovenee. Talven tähti Konsta Saarinen ei aiemmin ole soralla ollut ihan yhtä vahva kuin lumella. Olisiko nyt vauhti tallella talven jäljiltä? Konsta Saarinen, 125-luokan talvisarjan voittaja. Nyt on Vilppulan kesäkauden eka kisa edessä. Milläs miettii lähdet tähän kisaan? No ihan hyvillä nyt. Ollaan saatu autokasaan jotenkin. Et aio ajaa koko tätä kesäsarjaa, niin miksi et? En mä oikein tiedä. Onko toiveita, että nähdään sut muuallakin kuin täällä vai onko se ehdottomasti, että vaan tää kisa? Joku SM-saita, Rallycross SM-saita. Okei, selvä. No milläs avaimilla tänään menestytään? En mä tiedä. Tykkäätkö tästä Vilppulan radasta? Joo, se on meidän lähirata. Extreme SM-luokassa oli talvella tiukkaa taistelua lumimies-tittelistä ja sen vei nimiinsä nuori herra Valtteri Koski. Tosin tämä luokka on usein niin tasainen, että lähestulkoon kellä tahansa on onnistuessaan mahdollisuus voittoon tai ainakin palkintopallisijoitukseen. Valtteri Koski ei Vilppulan kisaan osallistunut, tai alun perin hänen oli tarkoitus ajaa rallycross-autolla, mutta sen valmistuminen lipsahti hieman pitkäksi, joten Valtteri siirtyi tallipäällikön rooliin varmistamaan, että isä Petro yltää parhaimpansa. Kosken Petro, talvisarjan kakkonen Extreme-luokassa ja hävisit niukasti omalle pojalle sen talvisarjan mestaruuden. No, nyt on tehty työjako niin, että poika ajaa rallycrossia ja sinä ajat Extremea. Nyt on kesäkauden eka kisa edessä, niin milläs miettii? Joo, vähän on tuossa jäänyt harjoittelut vähäiselle ja Valtterin piti tosiaan kanssa ehkä ajaa ja voi olla, että ajaakin jotain kisoja, mutta ei ole vielä autoa saatu ja sitten sitä rallycrossia vähän puolta piti ajaa, mutta sekään auto ei tullut kuntoon, niin mä nyt sitten kumminkin ehkä ajan tuon Extremea.
Voidaanko me ajatella niin, että viime kauden mestari Reunasen Toni ei ole tänä vuonna sarjassa mukana, niin sä oot yksi suurimpia mestarisuosikkeja? Ei, mä en tiedä. Täällä on tosi monta hyvää kuskia. Että, niin kuin on nähty monena vuonna, että nämä vaihtelee nämä kilpailut ja voittajat. Että. Alkuerillä aloitettiin Vilppulan päivä, kuten crossiin kuuluu. Minit räiskivät menemään ympäri rataa, eipä paljon hienompaa hommaa voi aurinkoisena sunnuntaina kuvitella kuin crosskartilla ajaminen. Tai no, ehkä uiminen, leikkiminen, karkinsyönti ja mitä näitä nyt on. Kasivitosten luokka aloitti sitten hampaa tirvessä pistejahdin ensimmäisenä. Kahden ajetun alkuerän jälkeen haastajana luokkaa lähtenyt Joona Ojala oli ajanut muille naamat kysymysmerkille. Kaksi alkuerää ja kaksi voittoa, eli maksimisuoritus. Kolmannet alkuerät eivät sikäli tuoneet muutosta, paitsi että Miko Vähälummukka ei jäänyt katselemaan Ojalan juhlintaa, vaan vastasi runttaamalla tasapisteisiin Ojalan kanssa kolmen alkuerän jälkeen. Kasivitosten tilanne alkuerien jälkeen oli siis seuraava, tasapisteen kärjessä Ojala ja Vähälummukka. Kolmantena pisteen päässä oli Ilari Sääskilahti, neljäs Aleksi Kiikala, viides Aleksi Suono, kuudes Lauri Halonen ja luokan ainoa neiti Tinka Perämäki oli seitsemäntenä. Mikäs sulla on niin kuin tämän päivän salaisuus, kun on mennyt näin hyvin? No, en mä tiedä. Oot vaan ajanut aika kovaa. Joo. No, mites nyt sitten, kun mennään finaaliin, niin mites sä siellä meinaat ajaa? No, aika hyvin sitten. Piikkiluokassa Rustan Mamedov oli saanut talven jäljiltä autonsa hyvään lyöntiin. Ensimmäisen alkuerän voitto, tosin pienen kolistelun seurauksena. Konsta Saarinen ja Niko Pasula ottivat hieman haliterapiaa ja kolaroivat niin, että molemmilta jäi eka erä kesken. Toisessa alkuerässä Konsta Saarinen survoi erävoiton, Aatu Matikainen oli toinen ja Mamedov jätettiin kolmanneksi. Kolmas ja viimeinen alkuerä jälleen Mamedovin nimi. Alkuerien jälkeen Mamedov siis piikki paikalla. Now there is a finals ahead. Any plan for the final? I want to win this race. But how you get the win? I will do my best. Extreme-luokan alkuerissä alkoi pöly sakenemaan ja vauhti kovenemaan heti aamusta. Luokkaan uutena nimenä tullut moottoriurheilun moniosaaja, nuori herra Sami-Matti Trugen ajoi heti kahdesta ajamastaan alkuerästä voiton. Kun kaikki kilpailijat olivat kaksi alkuerää ajaneet, niin Trugenin takana oli tasaista. Kolme kuskia oli tasapisteissä. Jami Kalliomäki, Joni Leskinen ja Pasi Hanhivuoma olivat tehneet hyvää työtä. Kolmansien alkuerien jälkeen Trugen meni suoraan A-finaaliin paalupaikalla. Petro Koski alkoi saada juonen päästä kiinni ja nousi A-finaaliin kakkosruutuun. Iloisen yllätyksen järjesti veli-Matti Koskinen, joka ajoi mahtavat alkuerät ja itsensä finaaliin kolmanteen lähtöruutuun. Muut suoraan A-finaaliin menijät olivat Joni Puolitaival, Jami Kalliomäki, Joni Leskinen ja Timo Haapotti. Yllätyksiäkin koettiin. Sarjan moguli, aina nopea ja notkea Frasse Alm,
on totuttu näkemään kärkiryhmässä. Nyt Alm nähtiin ehkä rytmiryhmässä, nimittäin hieman vaisua menoa, ja lopuksi viimeisessä alkuerässä mossahti moottori. Sami-Matti Trugen oli positiivisella mielellä lähdössä A-finaaliin. Sami-Matti Trugen, Extreme-luokassa alkuerien jälkeen nopein mies. Mikä on päivän salaisuus? En mä tiedä. Aika puhdas on jo, paitsi toi viimeinen siinä tuli vähän spinnattua. Se ei mennyt kauhean hyvin, mutta kaikki muut alkuerät meni aika puhtaasti hyvin. Niin, moni sanoo, että tuo rata on aika tekninen ja näin päin pois, niin ootko samaa mieltä? Joo, on tekninen ja tosi hieno rata, mä tykkään. No, nyt on sitten finaalit edessä, niin milläs miettein sinne? No, hyvillä miettein, että käydään katsomaan, miten se vauhti riittää siellä. Että kyllä mä uskon, että mä ainakin kolmen parhaan, kun sulla on. Mennään finaalien pariin. Vilppula-rata on pituudeltaan hieman vajaa 750 metriä ja asfalttia on 58% pinta-alasta. Radalta löytyy myös runsaasti korkeuseroja ja yksi hieno hyppyri. Minit ajoivat oman finaalinsa alta pois. Kivaa ja vauhdikasta oli minien meno koko aurinkoisen sunnuntain. Mineissä voittaa kaikki, joten vaikka tosissaan ajetaan, niin hauskaa pidetään. Luokan 85 kuutiota A-finaaliviivalla ja viivalta löytyy seuraavat nimet. Joona Ojala, Miko Vähälummukka, Ilari Sääskilahti, Aleksi Kiikala, Aleksi Suono, Lauri Halonen ja Tinka Perämäki. Saman tien lähdetään liikkeelle ja kärkeen ja ensimmäiseen mutkaan ensimmäisenä sukeltaa Miko Vähälummukka. Ilari Sääskilahti menee kakkospaikalle ja kun ensimmäistä kierrosta tullaan, Vähälummukka tulee kärjessä, Sääskilahti toisena ja onko niin, että Joona Ojala on kolmospaikalla tänne radan takaosalle ja tiukkaa taistelua leveällä linjalla tulee muun muassa Aleksi Suono vihreällä autolla ja Vähälummukka letkaa vetää. Ensimmäistä kierrosta mennään. Ensimmäiseltä kierrokselta lisälenkille tulee mitä ilmeisimmin Lauri Halonen. Halonen ajaa lisälenkin heti alta pois. Näissä finaaleissa ajetaan aina 5 kierrosta ja jokaisen kuljettajan pitää tuo lisälenkki kertaalleen käydä kiertämässä. Jos sen unohtaa, niin seurauksena on raakasti hylkäys. Sijoista 2, 3, 4 ja 5 ajetaan vielä kovaa kilpaa. Miko Vähälummukka on ottanut pienen kaulan itselleen tässä näin kärkipaikalla oranssivihreällä autolla. Miko Vähälummukka ja kakkospaikalla Ilari Sääskilahti, kolmantena Joona Ojala. Kakkos- ja kolmossijasta ajetaan kovaa kisaa ja näin menee Ilari Sääskilahti lisälenkille. Joona Ojala nousee kakkospaikalle. Sääskilahti tippuu tuon tiiviin nipun viimeiseksi tässä vaiheessa ja lähtee ajamaan sitten tuota kärkeä kiinni. Tinka Perämäki kiertää oman lisälenkkissä ja jatkaa kisaa eteenpäin. Siinä Miko Vähälummukan tyylinäytettä. Kärkipaikalla menee Miko Vähälummukka. Kakkospaikalla Joona Ojala. Joona Ojalalla on kyllä huimat otteet. Hän ottaa vähän tuosta radan penkasta vauhtia, kun kääntää jälleen kerran uudelle kierrokselle ja
Kovaa on taistelu luokassa 85 kuutiota. Miko Vähälummukka on kyllä ajanut hienon finaalin tähän asti kärkipaikalla ja tekee hieman eroa koko aika takana tuleviin. Viimeistä kierrosta ajaa Miko Vähälummukka. Kakkospaikalla Joona Ojala. Nyt on Joona Ojala todella lähellä Vähälummukkaa. Ahdistelee vielä viimeisellä kierroksella oikein tosissaan. Näinkö vielä sitten nähdään kärkipaikan vaihdos. Ja lähellä ollaan. Lähellä on Ojala kyllä Vähälummukkaa, mutta näinkö Vähälummukka kärkipaikan pystyy itsellään pitämään. Lisälenkki on molemmilla kiertämättä ja peräkanaa lisälenkille mennään. Ykkös- ja kakkossijat Vähälummukka ja Ojala. Katsotaan, kun sieltä lisälenkiltä tulee kärkimies Vähälummukka, kakkosena ajava Ojala. Eikä ehdi Sääskilahti, mutta kolmanneksi nostaa itsensä Ilari Sääskilahti. Ja neljänneksi Lauri Halonen, viides Aleksi Kiikala, kuudes Tinka Perämäki ja seitsemäs Aleksi Suono. Siinä luokan 85 kuutiota A-finaali. Oli tiedossa, että on tiukka finaali, mutta sä veit. No joo, mutta mä olin itse asiassa aika yllättynyt, että täältä tuli voitto, että Joonankaan mulla oli niin kova kisa, että mä en edes, no se oli siinä, että mä en näe sinne taakse, mutta mä tiesin, että se on lähellä, niin. Sitten mennään luokkaan 125 kuutiota eli tutummin piikit. Viivalta löytyy paalupaikalta Rustam Mamedov, sitten Aatu Matikainen, Konsta Saarinen, Jimi Ojala, Niko Pasula ja Atte Kari. Saman tien ollaan liikkeellä ja kärkeen ampuu kukapa muukaan kuin Aatu Matikainen. Matikainen ottaa kärkipaikan, kun ensimmäistä kierrosta tullaan Konsta Saarinen kakkospaikalle ja kolmospaikalle Rustam Mamedov, eli paalupaikkamies tippuu heti kolmanneksi. Ja tiukkaa taistelua käydään. Sitten siinä on hyvä lähde ottanut Atte Kari neljäntenä ja siinä pitkää liukua tuli mielestäni Jimi Ojala. Ensimmäistä kierrosta tullaan ja Mamedov alkaa jo ahdistelemaan oikein todella tiukasti Konsta Saarista. Aatu Matikainen menee kärjessä. Lisälenkit sieltä takaa tulevat ajavat heti alta pois. Kärkikolmikosta kukaan ei vielä tässä vaiheessa lisälenkille mene. Niko Pasula nousee neljänneksi, kun Jimi Ojala ja Atte Kari kiertävät tuon lisälenkin ensimmäisellä kierroksella. Konsta Saarinen menee toiselta kierrokselta lisälenkille ja Rustam Mamedov nousee kakkospaikalle. Sen verran on eroa sitten neljäntenä ja viidentenä ajaviin herroihin, että Konsta Saarinen palaa radalle sijalle kolme. Edestä vilahtaa kärkikaksikko Matikainen ja Mamedov. Taempana käydään todella tiukkaa kamppailua sijoista 4, 5 ja 6. Rustam Mamedov tulee kierroksella 4 kiertämään oman lisälenkkinsä alta pois. Oliko viisas liike? Mene ja tiedä nimittäin. Niukin naukin ensin siihen kakkoseksi, mutta katsokaapa kun Mamedov tuolta lisälenkiltä palaa takaisin radalle. Konsta Saarinen laskee tulemaan kovaa ja korkealta ja menee tiukasti Mamedovin ohi kakkospaikalle ja herrat taistelevat kynsin ja hampain sijoista 2 ja 3. Niko Pasula ajaa oman lisälenkkinsä myös tällä toiseksi viimeisellä kierroksella alta pois. Kärkimiehenä tulee edelleen Aatu Matikainen. Matikainen on ajanut hienon A-finaali ja on jo muita edellä ykköspaikalla, eikä aio siitä enää luopua, mutta sitten on dramaattinen päätös piikkien A-finaalille. Nimittäin se on tässä. Konsta Saarinen ja Rustam Mamedov kolaroivat ja molempien herrojen kisa jää siihen. Konsta Saarisella, joka ei ole sarjaan ilmoittautunut, ei pisteiden valossa hommalla ole juurikaan mitään merkitystä, mutta Rustam Mamedovia varmasti harmittaa. Aatu Matikainen ylhäisessä yksinäisyydessään kärkipaikalla viimeisellä kierroksella. Matikainen ajaa lisälenkin alta pois. Ja tuon kolaroinnin seurauksena kakkospaikalle nousee Atte Kari. Atte Kari ajaa ruutulipulle tässä kolmanneksi. Jimi Ojala, neljäs Niko Pasula.
Aatu Matikainen, 125. päivän voittaja täällä Vilppulassa. Omat kommentit tästä päivästä? Ei siinä mitään hirveä erikoista on. No mut oli kuitenkin aika tiukkaa kilpailua. No joo. Siinä oli Rustam Mamedov oli alkuerien jälkeen teidän luokassa nopein, mutta sä veit finaalin nimiis, niin oliko se helppo voitto? Oli. Extreme SM-luokassa ajettiin kolme finaalia. C-finaalissa viivalla olivat Timo Lehtonen, Pasi Penttinen, Sakari Toivio sekä Marika Lehtimäki. Tiukan taistelun jälkeen C-finaalista B-finaaliin menivät Timo Lehtonen ja Pasi Penttinen. B-finaalissa on mukana Pasi Hanhivuoma, Juha Mäensivu, Jimi Kalliomäki, Vili Vehmaa, Mika Kauhanen, Juri Ekman, Timo Lehtonen ja Pasi Penttinen. Kiivaan kamppailun jälkeen B-finaalista A-han nousee Pasi Hanhivuoma ja Mika Kauhanen. Extreme SM:n A-finaalivuoroja viivalla seuraavat nimet. Trugen, Koski, Koskinen, Puolitaival, Kalliomäki, Leskinen, Laapotti, Hanhivuoma ja Kauhanen. Liikkeellä ollaan ja kärkeen ampuu Sami-Matti Trugen valkoisella autolla, tai tuolla valkoisella, jossa on hieman vähän sponsoritarroja. Autohan on Alexander Sengelian auto, jonka Trugen on tähän kisaan ajettavakseen saanut. Sami-Matti Trugen menee kärkipaikalle, Petro Koski ahdistelee heti tiukasti ja kolmas paikalla tulee mielestäni Joni Puolitaival tässä vaiheessa. Ja Timo Laapottikin siellä omaa nousuaan A-finaalissa tekee, samoin myöskin Mika Kauhanen. Kärkipaikalla Trugen, sitten Koski, Puolitaival ja nelospaikalla tuolta pölyn seasta on vaikea erottaa, kuka siinä tulee. Lisälenkki tullaan ajamaan muutaman kuskin toimesta heti alta pois. Siinä menee numerolla 953 Joni Puolitaival, se on itse asiassa Joni Leskinen, joka siellä on tällä hetkellä kolmos paikalla peräti, mutta kärkikaksikko tulee tässä ja taistelee tiukasti tuosta kärkipaikasta. Nyt tekee Trugen pienen virheen ja Petro Koski ei anna yhtä armoa, kuittaa välittömästi kärkipaikan itselleen. Huimasti tullaan, Petro Koski johtaa, meni juuri Sami-Matti Trugenista ohi ja nyt on kyllä Petro Koski, isä Petro sellaisessa lyönnissä, että jos tämän A-finaalin joku muu niminsä vie, niin ihmeitä täytyy tehdä. Trugen ei anna kyllä yhtään periksi. Tulee ihan siinä Petro Kosken takaluukussa koko aika kiinni ja Joni Puolitaival ja Jami Kalliomäki taistelevat sijasta 3 ja 4. Isä Petro on raapaisut heti muutaman auton mitan eroa Sami-Matti Trugeniin. Kun tuolle kärkipaikalle Petro pääsi, niin sen jälkeen on alkanut Vilppulan syheröt maistua ja Koski laskettelee menemään sitä kuuluisaa pilven laitaa. Trugenille täytyy kyllä nostaa hattua. Mies tulee ensimmäistä kertaa crosskartteihin ja heti ajaa A-finaalin voitosta. Ei voi muuta sanoa kuin, että taitava on nuori mies autoa ajamaan. Kuiva keli, aurinkoinen sellainen, aiheuttaa ikävän lisämausteen näihin tapahtumiin. Tuo pöly oli kyllä jäätävä tuolla Vilppulan radalla, varsinkin tässä crosskarttia A-finaalin aikana, mutta Petro Koskea se ei haittaa, Petro Koskea se ei koske. Hän ajaa kärjessä ja koittaa tehdä eroa Trugeniin, joka roikkuu kyllä tiukasti Petron kannassa ja kyttää pientä virhettä Petro Koskelta. Nyt tullaan lisälenkille, sieltä Jami Kalliomäki tulee ainakin oman lisälenkkinsä kiertämään ja tippuu saman tien tuloslistalla hieman alaspäin. Siinä on Timo Laapotti, tulee Kalliomäen perään, Pasi Hanhivuoma ja veli-Matti Koskinen. Ja sitten draamaa vielä tähän A-finaaliin. Siinä Timo Laapotti pyörähtää tuolla hevosen kenkä vasemmassa asfaltilla ja tippuu listalla alaspäin. Petro Koski ei sen sijaan tipu kuin hyppyristä alas ja jatkaa matkaansa A-finaalin kärjessä. Ja katsokaa, pienen virheen meinaa vielä Petro tehdä lisälenkille mentäessä.
ei onneksi isompaa virhettä tee. Viimeistä kierrosta tullaan ja ruutulippu heiluu. Petro Koski, Extreme SMNA-finaalin voittajana. Toiseksi Sami-Matti Trugen. Kolmas Jami Kalliomäki. Neljänneksi ajaa Joni Leskinen. Viides Joni Puolitaival. Kuudes on Pasi Hanhivuoma. Seitsemäs Veli-Matti Koskinen. Ja kahdeksas Mika Kauhanen. Yhdeksänneksi Timo Laapotti. Extremien päivävoittaja Petro Koski. Ihan huikea A-finaali. Joo, oli hyvä A-finaali. Osui tänään hyvin. Sami-Matti Trugen antoi kovan vastuksen sulle. Olit sä pulassa sen kanssa vai oliko se helppo? No joo, ajoi hienosti ja ekaa kisaa, että täytyy sanoa, että vauhti oli kyllä tosi hyvä. Että siinä takana kun ajoin, niin tietysti huomasi, kun oli helpompi katsoa tosiaan virheitä ja vähän on sitä kokemusta ehkä kumminkin jokunen vuosi enempi, niin, mutta oli kyllä huikea suoritus siltä. Kaikkien luokkien pisteet löydät osoitteesta finrx.fi. Seuraava kisa ajetaan Kauhajolle 8.7. Tervetuloa mukaan!